Sillä on aivan roadkiare. Mut joo, tän takia mä en ois halunnut, että me mennään tohon, kun hyppää just alas, niin et heti menee lossiin. Et... Oma pe- tai se just se... Et se sama kuin siellä toisessa areenassa sen tolpan ympäri pyöriminen, niin siinä menee niin helposti ite omasta healerista lossiin. Kyllä sä Jere viettän. Niin sit tuolla on High Warlord harttarit ja... tota... hanskat ja sit tuolla on kumminkin... Karatsani aseet. Miten sä annan... Oh, kyllä nyt herkutellaan. Miten ottaa noin paljon damagea? Jos otti käärin pois, sen ei ole pelle troo vasta.